Ennen kuin aloitamme, haluaisin pyytää teiltä yhtä pientä palvelusta. Yritän kovasti saavuttaa tuuslahatta tilaajan rajan. Se on minulle todella merkityksellinen määrä. Pyydän, painakaa kanavan tilaa painiketta. Se on vain yksi klikkaus, mutta minulle se on valtava motivaatio jatkaa uusien videoiden tekemistä. Kiitos teille todella paljon. Poikani soitti ja puhui kylmällä, etäisellä äänellä. Äiti, muutimme toiseen osavaltioon viime viikolla. Unohdin kertoa sinulle. Nimeni on Lori, 68-vuotias leski, enkä ole koskaan antanut kenenkään hallita elämääni. He luulivat, että mä itkisin, mutta mitä he eivät tienneet, oli se, että heti kun löin luurin kiinni, lähetin sähköpostin, joka muuttaisi heidän elämänsä ikuisesti. Istuin kuistilla ja katselin höyryn nousevan vastakeitetystä kahvikupistani. Paahdettujen papujen täyteläinen tuoksu oli ainoa asia, joka lohdutti minua sinä synkkänä tiistai-iltapäivänä. Kun puhelin soi ja Richard ilmestyi näytölle, sydämeni hypähti sillä tavalla. Vain äidin sydän voi niin. Tunne, joka ei koskaan haalistu, olipa lapsesi 5 tai 40. Vastasin hymyillen, valmiina kysymään, miten lapsille kuului, tarvitsivatko he jotain vai tulisivatko he lounaalle tänä viikonloppuna. Olin jo kuvitellut ruokalistan, kasvislasagneen, Melissan suosikin, vaikka hän ei ollut koskaan kertaakaan sanonut kiitos. Mutta sinä päivänä Richardin äänessä ei ollut lämpöä, ei sitä tuttua sävyä, jonka poika varaa äidilleen. Se oli kiireinen, kaikui taustamelusta, kuin hän soittaisi jostain suuresta tyhjästä tilasta. Äiti, soitan sanoakseni, että emme voi tulla tänä viikonloppuna emmekä ensi viikonloppunakaan. Puristin puhelinta tiukemmin ja kylmä väre kulki selkärankaani pitkin. Mikä on vialla, kultaseni? Ovatko lapset sairaita? Kysyin nousten äkisti, vapiseva käteni melkein kaatoi kahvin. Muutaman sekunnin hiljaisuus. Kuulin pakkausteipin repeämisen äänen, laatikoiden siirtelyn. Sitten hän puhui taas, rauhallisesti, melkein välinpitämättömästi, kuin keskustelisi säästä. Ei, kukaan ei ole sairas, äiti. Me vain muutimme. Olemme nyt Floridassa. Maailma pysähtyi. Olin sanaton. Florida oli yli 1000 mailia päässä. Se ei ollut vain matka. Se oli täysin uusi elämä. Muutit toiseen osavaltioon viime viikolla ja kerrot minulle vasta nyt. Yritin pitää ääneni vakaana. Voi äiti, meillä on ollut niin kiireistä viime aikoina, Richard vastasi ärtyneenä, kuin minä olisin ollut kohtuuton. Melissa sai työsiirron ja meidän piti myydä vanhat huonekalut, hoitaa lasten kouluasiat, vuokrata muuttoauto. Kaikki tapahtui niin nopeasti, että me vain unohdimme, kurkkuni kuristui. Ja lapset, Lukas ja Bella, he lähtivät sanomatta edes hyvästit isoäidilleen. Taistelin kyyneleitä vastaan, vaikka rintaani särki, kuin jokin sisälläni olisi murtumassa. Sitten kuulin Melissan äänen taustalla, terävän ja välinpitämättömän, lävistäen minut. Richard, älä venytä tätä, tai hän aloittaa taas syyllistämisensä. Sano hänelle vain, että soitamme videopuhelun myöhemmin. Richard selvitti kurkkuaan. Lapset sopeutuvat hyvin, äiti. Soitan sinulle videolla joskus. Minun on mentävä nyt. Muuttomiehet purkavat kuormaa uudessa paikassa. Asunto on merelle päin. Rakastaisit sitä. Joka tapauksessa näkemiin. Nielaisin vaikeasti. Kipu oli terävä, kylmä, kuin jää liukumassa kurkustani alas. Selvä, poikani. Onnea matkaan, sanoin hiljaa. En odottanut hänen vastaustaan. Löin luurin kiinni ja laskin puhelimen nyt kylmenneen kahvini viereen. Talo oli niin hiljainen, että jopa puutuolin narahdus kaikui kuin kaukainen muisto. Katsoin puutarhaa, jota olin hoitanut vuosia, samaa puutarhaa, johon edesmennyt mieheni Albert ja minä olimme yhdessä istuttaneet jokaisen ruusupensaan. Ensimmäinen kivun puukotus tuntui fyysiseltä, kuin joku olisi iskenyt veitsen rintaani. Kuinka he saattoivat tehdä tämän? Osavaltion rajan yli muuttaminen ei ollut asia, jonka päättää yhdessä yössä. Heidän oli täytynyt löytää koti, siirtää lasten koulutiedot, vuokrata muuttoauto. Kuukausia he olivat istuneet pöytäni ääressä, syöneet ruokaani, ottaneet vastaan kirjekuoret rahaa, jotka livautin lapsille, eivätkä sanoneet mitään. He olivat katsoneet minua silmiin ja valehdelleet hiljaisuudessa. He heittivät minut pois kuin vanhan huonekalun,
joka ei mahtunut heidän uuteen talonsa. Unohdin kertoa sinulle, kukaan ei unohda kertoa äidilleen muuttavansa pois ikuisesti. Ihmiset salaavat sen vain, koska he eivät välitä tai koska he ovat päättäneet, ettet ole enää vaivan arvoinen. Istuin siinä pitkään katsellen auringonlaskun värjäävän, taivaan väsyneen oranssiksi. Muistin, kun Richard oli 10-vuotias ja sairasti vesirokon. Olin valvonut 3 yötä putkeen varmistaakseni, ettei hän raapinut ihoaan verille. Muistin, kun Melissa menetti työpaikkansa ja minä maksoin heidän vuokransa kokonaisen vuoden pyytämättä senttiäkään takaisin, kutsuen sitä isoäidin lahjaksi. Suru antoi hitaasti tilaa jollekin muulle, kylmälle ja kirkkaalle. Nousin, kävelin Albertin vanhaan toimistoon. Kaikki oli ennallaan, lakitietokirjat, tammipöytä, jota hän rakasti. Vuosia olin ollut rouva Lori, asianajajan vaimo, leipuri, hoitaja, lempeäpuheinen kotirouva. He olivat unohtaneet yhden yksityiskohdan. Minä olin toimiston talouspäällikkö. Minä olin se, joka sijoitti, suunnitteli ja hoiti sopimukset. Albert oli ääni oikeussalissa. Minä olin numeroiden takana oleva mieli. Avasin kirjoituspöydän laatikon, otin esiin hopeanvärisen kannettavani ja käynnistin sen. Näytön hehku heijastui kasvoiltani, nyt kuivilta, ei enää kyyneleitä. Jokaisen kuukauden 5. päivä olin siirtänyt Richardille ja Melissalle tarpeeksi rahaa kattamaan vuokran ja lasten lukukausimaksut. Se oli sanaton sopimus. Autoin heitä, koska halusin heidän elämänsä olevan helpompaa. Mutta kenen nimi oli siinä asunnon vuokrasopimuksessa? Ei Richardin. Se kuului perheyritykselle ja minä olin sen toimitusjohtaja. Jos he lähtivät ilman ilmoitusta, ilman asianmukaista luovutusta, se oli sopimusrikkomus. Muistin, kuinka 6 kuukautta aiemmin Richard oli pyytänyt ennakkoa perinnöstään ostaakseen talon Floridasta. Olin sanonut ei. Ehkä he luulivat, että jatkaisin kuukausittaisia tilisiirtoja, että heidän suloinen vanha äitinsä itkisi muutaman päivän ja sitten antaisi periksi. He luottivat emotionaaliseen heikkouteeni, ajattelivat, että nostalgia sitoisi minut. Avasin uuden sähköpostin ja kirjoitin asianajajani herra Millerin osoitteen, joka oli ottanut Albertin asiakkaat hoitaakseen tämän kuoltua. Sormeni, jotka ennen olivat tottuneet neulomiseen ja ruoanlaittoon, liikkuivat nopeasti, täsmällisesti. Ei vihaa, vaan oikeutta. Kirjoitin, hyvä herra Miller, peruuttakaa välittömästi automaattinen kuukausittainen tilisiirto poikani Richardin tilille. Peruuttakaa myös hänen ja hänen vaimonsa käyttämät lisäluottokortit. Lisäksi aloittakaa toimenpiteet asunnon takaisin saamiseksi, jonka he hylkäsivät ilman ilmoitusta. Liitteenä sopimus ja kaikki asiakirjat. Ystävällisesti, Lori. Luin sähköpostin uudelleen ja liitin viimeisimmän tilisiirtokuitin punaisella korostettuna. Viimeinen maksu. Painoin lähetä. Lähtevän viestin ääni kuulosti kylmältä, mutta tyydyttävältä. Suljin kannettavan ja nousin. Se ei ollut iloa. Se oli selkeyttä. He halusivat itsenäisyyttä. He saisivat sitä, myös taloudellisen itsenäisyyden. Menin takaisin keittiöön ja lämmitin kahvini uudelleen. Huomenna oli 5. päivä, tavanomainen siirtopäivä. Mutta kun Richard avaisi pankkisovelluksensa, hän näkisi yhden viestin. Tilisiirto epäonnistui. Ja kun puhelin soisi, minä olisin kiireinen elämässäni. Ehkä minäkin unohtaisin muutaman asian. Vilkaisin ikkunaa, hopeisten hiusteni ja silmieni ympärillä olevien hienojen juonteiden heijastusta. He näkivät vain vanhan naisen. Huomenna he näkisivät perheen pään. Menin huoneeseeni, kävin makaamaan suurelle tyhjälle sängylle ja ensimmäistä kertaa vuosiin en rukoillut Jumalaa suojelemaan heitä. Rukoilin voimaa itselleni, sillä taistelu oli vasta alkanut, enkä aikonut hävitä. Seuraava aamu oli kirkas, ivaten mielialaani. Heräsin aikaisin, kuten aina. 68-vuotias keho ei tottele surua tai vihaa. Mutta tänään talon hiljaisuus ei tuntunut yksinäiseltä. Se tuntui strategiselta. Kaataessani kahvia vilkaisin pöydällä olevaa hiljaista puhelinta. Tiesin, että jossain Floridassa Richard ja Melissa luultavasti yrittivät maksaa kortilla jossain hienossa leipomossa lähellä uutta merinäköala-asuntoaan. Otin kulauksen kitkerää kahvia ja nousin.
Minun oli nähtävä omin silmin, mitä he olivat jättäneet taakseen. Puin ylleni suorat housut ja kevyen puseron, otin käsilaukkuni ja soitin taksin. Määränpää ei ollut lakitoimisto. Se oli kerrostalo, jossa poikani asui, se jonka ostin 20 vuotta sitten, kun vielä uskoin rakentavani hänelle tulevaisuutta. Vahtimestari, herra Joe, mies jonka olin tuntenut vuosikymmeniä, pyöristi silmiään nähdessään minun astuvan taksista. Hän otti lippalakin pois, kunnioittava ele, jonka poikani sukupolvi oli jo kauan sitten unohtanut. Rouva Lori, olette täällä. Luulin, että menitte heidän mukaansa, tai että ainakin tiesitte. Hyvää huomenta, Joe. Pakotin hymyn, joka ei yltänyt silmiini. Tulin katsomaan asuntoa. Minulla on vara-avain. He lähtivät kiireessä, eikö niin? Joe raapi päätään ja vilkuili ympärilleen kuin jakaisi salaisuuden. Voi hyvänen aika, se oli hullua. Rouva Lori, muuttoauto tuli viime tiistaina keskiyöllä. He lastasivat kaiken niin nopeasti, että tuskin ehdin tajuta, mitä tapahtui. Neiti Melissa oli vihainen, huusi muuttomiehille, ja herra Richard, hän näytti pelokkaalta. He jättivät läjän tavaraa huoltoalueelle ja käskivät siivoojia heittämään ne pois. Terävä kipu iski rintaani, pelokkaana vai häpeissään, ja Melissa huutamassa keskellä yötä kuin rikollinen karkuteillä. Kiitos, Joe. Menen ylös. Hissi nousi hitaasti. Kun ovet avautuivat 10 kerroksessa, käytävä oli tyhjä. Työnsin avaimen lukkoon. Ovi narisi ja ummehtunut ilman aalto iski kasvoilleni. Pölyn, mädäntyneen ruuan ja vanhan ilman sekoitus. Sytytin olohuoneen valon. Voi luoja, he eivät olleet vain muuttaneet. He olivat riisuneet paikan paljaaksi. Mutta se, mitä he jättivät taakseen, kertoi enemmän siitä, keitä he olivat, kuin se, mitä he veivät. Nurkkauksessa, missä kirjahylly oli seissyt, oli pino papereita ja hylättyjä esineitä. Kävelin sinne. Kantapääni ääni kaikui naarmuuntuneella puulattialla. Ensimmäinen asia, jonka näin, oli valokuva-albumi. Sininen samettikansi oli pölyn peitossa. Avasin sen. Kuvia Bellan kasteesta. Olin lähes jokaisessa kuvassa pitelemässä häntä, hymyillen sillä typerällä ylpeydellä, jonka vain isoäiti tuntee. Albumi oli roskissa. He eivät olleet ottaneet mukaan muistoja, joissa olin minä. Sen vieressä oli jotain, mikä sai polveni heikkenemään. Keltavalkoinen virkattu peitto. Olin käyttänyt sen tekemiseen 6 kuukautta, kun sain tietää Melissan olevan raskaana Lukaksen kanssa. Jokainen silmukka sisälsi rukouksen, toiveen onnesta. Nyt se makasi lattialla, rasvaisena ja tahraisena, kuin sillä olisi pyyhitty kenkiä tai vedetty huonekaluja ennen pois heittämistä. Nostin sen. Kyyneleet uhkasivat tulla, mutta viha kuivasi ne heti. Tämä ei ollut unohtamista, se oli halveksuntaa. He olivat heittäneet pois rakkauteni, kudottuna villaan. Kävelin keittiöön. Sisäänrakennettu jääkaappi, teknisesti osa asuntoa. Siten minun oli irrotettu pistorasiasta. Ovi raollaan haisi mädältä. Sisällä pilaantunutta ruokaa. He eivät olleet vaivautuneet edes siivoamaan. Seisoessani siinä likaisessa keittiössä, puristaen tahrin työnsin puhelimen takaisin laukkuuni. Tarkastus oli valmis ja diagnoosi selvä. Kroonista kiittämättömyyttä, johon liittyy vakavaa julmuutta. Hoitona todellisuusshokki. Lukitsin oven, menin alakertaan ja ojensin avaimen Joelle. Joe, sinne ei mene kukaan, ei edes poikani. Jos hän ilmestyy paikalle, lähetän siivous- ja korjausryhmän ensi viikolla. Ja jos joku yrittää päästä sisään, soita poliisille luvattomasta tunkeutumisesta. Selvä. Joe tervehti kevyesti. Selvä, rouva Lori. Te olette pomo täällä. Sieltä suuntasin suoraan Millerin toimistoon. Vanha keskustan rakennus tuoksui puulle ja kahville, mikä toi mieleeni Albertin. Hänen sihteerinsä ilmoitti saapumisestani. Miller, joka oli suunnilleen edesmenneen mieheni ikäinen, nousi seisomaan astuessani sisään. Lori, sain sähköpostisi viime yönä. Täytyy myöntää, että mä yllätyin, mutta kaikki on valmiina. Istu alas. Istuin suorassa nahkatuolissa. Älä ylläty, Miller. Keskity. Tilanne on tämä. Täydellinen katkaisu. Hän työnsi pinon papereita minua kohti. Kaikki, mitä pyysit sähköpostissa, on jo käynnissä.
Hyvä, sanoin räpäyttämättä silmääni. Entä Florida-asunto, löysitkö mitään? Miller otti lasit pois ja pyyhki linssejä, hermostunut tapa hänellä, kun asiat muuttuivat vakaviksi. Tarkistin tänä aamuna käyttäen kontaktejani piirikunnan toimistossa. Mikään ei ole Richardin tai Melissan nimissä. Rypistin otsaani. Ei mitään. He sanoivat sen olevan Ocean View-kondominiumi. He vuokraavat sen, Lori, kovaan hintaan. 30 päivän vuokrasopimus. Ja arvaa, ketä he merkitsivät takaajaksi käyttäen sitä vanhaa vuokranvaltuutusta, jonka allekirjoitit vuonna 2018. Sitä, joka oli tarkoitettu vain auton rekisteröintiin, sinut. Tunsin veren nousevan päähäni. He käyttävät sitä valtuutusta ilman suostumustani. Aivan. Vuokrasopimus on heidän nimissään, mutta takuu on sinun varallisuutesi. Jos he laiminlyövät maksut, kiinteistönhoitoyhtiö tulee sinun peräsi. Suljin silmäni hetkeksi. Tämä piittaamattomuuden ja petoksen taso oli syvempää kuin olin kuvitellut. Se ei ollut pelkkää hylkäämistä. Se oli petosta. He luulevat minua liian vanhaksi huomaamaan tai liian heikoksi taistelemaan takaisin. Avasin silmäni, ääneni terävänä kuin teräs. Se valtuutus koski vain ajoneuvon rekisteröintiä, eikö niin? Kyllä, Miller sanoi, mutta se oli muotoiltu riittävän väljästi, jotta he pystyivät hyödyntämään porsaanreikää. Silti voimme nostaa kanteen. Se tarkoittaisi, että haastaisit oman poikasi oikeuteen petoksesta ja väärennyksestä, hän lisäsi varovasti. Katsoin suoraan hänen silmiinsä. Mielessäni välähti kuva siitä huovasta roskiksessa ja Richardin sanat. Unohdimme kertoa sinulle. Puhuin hiljaa. Poikani kuoli viime viikolla, Miller. Mies Floridassa on muukalainen, joka yrittää varastaa sen, mikä on minun. Tee mitä tahansa on tarpeen. Hän nyökkäsi ja kirjoitti muistiinpanoja. Nostan tänään kanteen takuun mitätöimiseksi valtuutuksen väärinkäytön ja luottamuksen pettämisen perusteella. Vuokrayhtiö vaatii uutta takaajaa 48 tunnin kuluessa tai heidät häätetään. Entä se katumaasturi, jolla he ajavat? Se kuuluu perheyritykselle rajoitetun käytön sopimuksella. Hae takavarikointia. Ilmoita, että he ovat vieneet ajoneuvon osavaltiosta ilman omistajan suostumusta rikkoen vakuutusehtoja. Haluan sen auton takaisin autotalliini. Miller lopetti kirjoittamisen ja katsoi minuun. Hänen ilmeensä oli sekoitus pelkoa ja ihailua. Lori, edesmennyt miehesi sanoi aina, että olit perheen taloudellinen aivot, mutta en ole koskaan nähnyt sinun toimivan näin päättäväisesti. Oletko varma? Tämä jättää heidät ilman autoa, ilman kotia, pulaan vieraassa paikassa. Nousin seisomaan ja otin laukkuni. He ovat nuoria, terveitä ja he ovat aina väittäneet haluavansa itsenäisyyttä. Annan heille mahdollisuuden elää kuin oikeat aikuiset. Aikuiset maksavat omat laskunsa. Aikuiset eivät varasta äideiltään. Kun poistuin toimistosta, puhelimeni surisi taukoamatta. 15 vastaamatonta puhelua. Nousin taksiin. Minne, rouva? Kuljettaja kysyi. Ravintolaan, nuori mies. Parhaaseen tällä seudulla. Hymyilin. Tänään syön hummeria ja valkoviiniä. Kun taksi kääntyi valtatielle, avasin puhelimeni. Ääniviesti Melissalta, epäröin, sitten painoin toistoa. Rouva Lori, mitä luulet tekeväsi? Korttimme hylättiin lapsen koulussa. Rehtori katsoi meitä kuin olisimme huijareita. Richardilla on paniikkikohtaus. Yritätkö tappaa oman poikasi koston himossasi? Olet mennyt liian pitkälle. Miksi et voi vain jättää meitä rauhaan? Hänen kimeä äänensä melkein puhkaisi tärykalvoni. Ei yhtäkään huolen sanaa, ei yhtäkään anteeksi pyyntöä, vain vaatimuksia, käskyjä, vaatimuksia. Hän yritti pelata syyllisyyskortilla sanoen, että aiheutan hänen miehelleen rintakipuja ja että kidutan heitä. Hengitin syvään. Vuosia sitten nuo sanat olisivat saaneet minut itkemään ja soittamaan pankkiin avatakseni tilin uudelleen. Mutta ei enää. Olin Lori, nainen, joka oli nähnyt keltavalkoisen huovan roskiksessa. Kirjoitin lyhyen viestin ilman äänitystä ja ilman selityksiä, vain totuuden. Kirjoitin hitaasti, nauttien jokaisesta sanasta. Hei, Melissa,
Kiitos yhteydenotosta. Olen tietoinen kaikesta. Tämä ei ole pankin vika. Olen katkaissut kaiken taloudellisen tuen korjatakseni asunnon, jonka te kaksi jätitte kauhean kuntoon, ja maksakseni lakimiehelle, joka hoitaa petollisen vuokrasopimuksen peruutuksen. Takuun, jonka allekirjoitit minun nimissäni. Teidän kannattaa alkaa etsiä töitä pian. Florida on kaunis, mutta kukaan ei asu siellä ilmaiseksi. Ai niin, ja yrityksen katumaasturi on palautettava perjantaihin mennessä tai ilmoitan sen varastetuksi. Onnea matkaan. Painoin lähetä ja estin hänen numeronsa 24 tunniksi. Sitten tein saman Richardille. Kun taksi pysähtyi punaisiin valoihin, vilkaisin ulos ikkunasta ja näin heijastukseni. Kasvot ryppyineen, auringon täplittämät kädet, mutta silmissäni valo, jota en ollut nähnyt vuosiin. Olin viettänyt koko elämäni huolehtien muista. Nyt oli aika opettaa heille tärkein läksy, minkä äiti voi antaa. Teoilla on seurauksensa. Kun tarjoilija toi viinilasini, nostin sen. Muistolle, kuiskasin. En menneisyyden muistolle, vaan sille, jonka he pian muistaisivat. Että raha ei kasva puissa ja äidit eivät ole ovimattona, he luulivat painajaisen olevan hylätty kortti supermarketissa. He eivät olleet nähneet vielä mitään. Todellinen painajainen tulisi 48 tunnin kuluttua, kun vuokrayhtiön häätöilmoitus saapuisi tuohon Ocean View-asuntoon. Sanotaan, että äidin kärsivällisyys on rajaton, mutta naisen kärsivällisyys sen jälkeen, kun hänet on sivuutettu koko elämänsä ajan, on rajallinen. Ja minun loppui viime tiistaina. 2 päivää oli kulunut siitä, kun estin Richardin ja Melissan. 2 hiljaista päivää, jotka aluksi tuntuivat tyhjiltä, kuin osa minusta puuttuisi. Mutta perjantai-aamuna heräsin tuntien jotain uutta. Helpotusta. Ei enää murehtimista siitä, menivätkö rahat perille. Ei enää odottamista puheluita, joita ei koskaan tullut. Vain minä ja puutarhani. Kun leikkasin sinisiä hortensioita, puhelin soi. Se oli Miller. Pyyhin käteni esiliinaan ja vastasin, Lori. Hänen äänensä oli matala ja kiireellinen. Oikeuden virkailija soitti juuri. Florida-prosessi on valmis. Sydämeni jyskytti, ei pelosta, vaan odotuksesta. Ja lopputulos? Kysyin. Sanotaanko vaikka, että se näytti kohtaukselta elokuvasta, hän sanoi. He olivat viemässä lapsia kouluun. Virkailija pysäytti heidät autotallin portilla. Takavarikointimääräys pantiin täytäntöön siinä paikan päällä naapureiden ja vartijoiden nähden. Suljin silmäni ja kuvittelin sen Ocean View-kondominiumin, josta he olivat kerskuneet. Aiheuttivatko he kohtauksen? Kysyin ja nyppäisin kuivan lehden pensaasta. Melissa kiljui, sanoi soittaneensa poliisille ja väitti sen olevan varkaus. Virkailija selitti rauhallisesti, että katumaasturi kuului HV Holdingsille ja että heidän käyttöoikeutensa oli peruutettu sopimusrikkomuksen vuoksi. Heidän piti poistaa lasten istuimet ja lasten reput paikan päällä. Ajoneuvo on hinattu yrityksen tontille odottamaan noutoasi. Hengähdin. Kuva lastenlapsistani välähti mielessäni, puristaen rintaani hetken, mutta sitten muistin rasvaisen huovan, väärennetyn sopimuksen. Heidän vanhempansa nöyryttivät heitä, en minä. Entä ilmoitus vuokran takuusta, kysyin. Toimitettiin samaan aikaan, hän sanoi. Heillä on 24 tuntia aikaa löytää uusi takaaja tai maksaa 3 kuukauden vuokra noin $30,000. Muuten häätö astuu voimaan maanantaina. Erinomaista, Miller. Olet suojelusenkelini, hän epäröi. Lori, Richard on soittanut toimistooni 10 kertaa viimeisen 30 minuutin aikana. Hän on epätoivoinen ja sanoo äitinsä tulleen hulluksi. Sinun pitäisi varautua. He yrittävät tavoittaa sinut kaikin keinoin. Antaa heidän tulla, Miller. Olen valmis. Lopetin puhelun ja käännyin takaisin kukkieni pariin. Hullu. Siksi he aina kutsuvat vanhempia naisia, jotka uskaltavat ottaa voimansa takaisin. Hullu, sekaisin. Puoli tuntia myöhemmin olohuoneen lankapuhelin soi. Tuskin kukaan käytti sitä numeroa enää. Vain muutamalla läheisellä ystävällä oli se. Anna sen soida 4 kertaa ennen kuin menin sinne. Vanha puhelin tärisi jokaisella soinnolla. Nostin luurin. Haloo. Ääneni oli rauhallinen. Äiti,
Vihdoinkin vastasit. Richardin huuto melkein halkaisi tärykalvoni. Tiedätkö, mitä juuri tapahtui? He veivät auton. He veivät sen, kun lapset olivat sisällä. Melissa saa kohtauksen kadulla. Siirsin puhelinta varovasti kauemmas korvastani. Hyvää huomenta, Richard. Autoa ei viety lasten ollessa sisällä. Herra Miller vahvisti, että heitä pyydettiin poistumaan ensin. Älä liioittele, älä liioittele. Hän ärjäisi ja päästi kuristuneen naurun. Oletko menettänyt järkesi? Lähettit poliisit varastamaan autoni. Jäädytit kortit. Meillä ei ole senttiäkään tässä Jumalan hylkäämässä paikassa. Mikä sinua vaivaa? Dementia. Meidän täytyy arvioida sinut. Ilmaus arvioida sinut kuulosti uhkaukselta. Ehkä he olivat jo keskustelleet siitä. Jos vanha nainen aiheuttaa ongelmia, toimita hänet hoitoon ja ota hänen omaisuutensa haltuun. Istuin Albertin vanhaan nojatuoliin, sävyni kovana kuin kivi. Richard, kuuntele tarkasti, koska mä sanon tämän vain kerran. Tämä auto ei ole sinun. Se kuuluu yritykselle. Veit sen osavaltion rajojen yli ilman lupaa, mikä on varkaus. Luottokortit eivät myöskään olleet sinun. Ne olivat kohteliaisuus, minun anteliaisuuttani, ja se loppui sillä hetkellä, kun heitit minut pois. Emme hylänneet sinua. Se oli tilaisuus, jonka aiomme kertoa. Kyllä. Keskeytin kertoaksesi minulle, että unohdit mainita sen. Puhutaanpa jostain tärkeämmästä. Asunnon takuusta, hiljaisuus, sellaista, joka tulee vain syyllisyydestä. Mitä takuuta? Hän yritti kuulostaa tietämättömältä, mutta hänen äänensä tärisi. Ocean View, asunnon, jonka vuokrasit käyttäen vuoden 2018 valtuutustani, väärentäen suostumukseni nimetäksesi minut takaajaksi. Ymmärrätkö, että se on rikos, Richard? Petos ja väärennös. Kuulin hänen hengityksensä kiihtyvän. Äiti, me emme tarkoittaneet. He vaativat takaajan, jolla on varallisuutta. Sinulla on sitä runsaasti. Se ei satuttanut sinua. Aiomme maksaa vuokran ajallaan. Ei, Richard, ette olisi, koska se vuokra tuli rahoista, jotka lähetin joka kuukausi. Ja se on nyt ohi. Sävyni oli jäätävä. Olen jo ilmo, he luulivat minua pehmeäksi kuin lankavyyhti, mutta nyt he tiesivät, että minut oli taottu teräksestä. Ilta laskeutui. Menin keittiöön tekemään teetä. Juuri kun vesi kiehui, ovikello soi, rypistin kulmiani, en odottanut ketään, katsoin ovikameran reiästä, nuori nainen univormussa piti kädessään lehtiötä, rouva Lori Hamilton. Se olen minä. Pikatoimitus. Tarvitsen allekirjoituksen. Avasin oven ja allekirjoitin kirjekuoren vastaanoton. Se oli pankista. Repäisin sen auki. Sisällä oli ilmoitus $50,000 nostoyrityksestä tililtäni. Aikaleima vain 15 minuutin takaa. Joku oli yrittänyt kirjautua sisään Richardin kerran tallentamalla verkkosalasanalja, mutta järjestelmä oli estänyt sen. Miksi? Koska eilen Millerin neuvosta olin vaihtanut kaikki salasanat. Pankin, sähköpostin, pilvitallennuksen, jopa kodin Wi-Fien, estääkseni etäyhteyden valvontakameroihini. Richard oli epätoivoissaan tehnyt viimeisen yrityksen. Ei autoa, häätö, edessä. Hän yritti silti tyhjentää tilini maksaakseen vuokravakuuden. Hän yritti varastaa uudelleen. Vapisin. Tämä ei ollut enää kiitollisuuden puutetta. Pojastani oli tullut rikollinen vain ruokkiakseen vaimonsa turhamaisuutta. Vein kirjekuoren toimistoon, skannasin asiakirjat ja lähetin ne Millerille lyhyen viestin kerran. Lisätodisteita asiakirjaan, yritys pankkiryöstöön liitteenä. Paluuta ei ollut. En opettanut enää läksyä. Toteutin oikeutta. Puolustin itseäni varkailta, jotka jakoivat vereni. Kun yö laskeutui, istuin taas kuistilla. Taivas oli täynnä tähtiä. Ajattelin Lukasia ja Belfaa, niitä raukkaparkoja. Mitä he nyt kuulivat? Luultavasti vanhempiensa huutoa, jotka syyttivät hullua isoäitiä. Minun piti toimia nopeasti. Hiljainen vaihe oli ohi. He tiesivät jo, että mä olin kaiken takana, ja minä tiesin, että seuraava siirto olisi kosto. He tulisivat luokseni, ei tällä kertaa puhelimitse, vaan henkilökohtaisesti. Heillä ei ollut vuokrarahoja, mutta heillä oli varaa bussilippuun tai halpisvuokra-auton bensoihin. He tulisivat, yrittäisivät pelotella minua,
keksisivät tekosyyn päästä taloon väittäen hakevansa omiaan. Katsoin ylös kuuhun ja hymyilin heikosti. Tulkoon. Eilen olin vaihtanut kaikki lukot ja asentanut uuden kamerajärjestelmän äänityksellä. Jos he aikovat huutaa naamaani tässä talossa, he toimittaisivat vain todisteita lähestymiskieltoa varten, jonka Miller oli jo laatinut allekirjoitustani odottamaan. Hauras nainen, joka kerran olin, oli kadonnut vanhojen harhaluulojeni mukana. Nyt oli minä, Laurie, ja aloin pitää tästä viihdyttävänä. Oli sunnuntai, perhepäivä. Viimeiset 20 vuotta kotini oli täyttynyt joka sunnuntai grilliruuan tuoksusta ja lasten naurusta. Mutta nyt ilmassa leijui vain tumman kahvin tuoksu ja kiillotetun puun aromi. Kaikki oli tahrattoman siistiä, järjestykseen asetettua ja hiljaista, melkein pyhää. Tiesin, että he tulisivat. Voin aistia epätoivon löyhkän kilometrien päähän, sen hapan kirpeys, joka ympäröi ihmisiä kaiken menettämisen partaalla. Ei rahaa, ei autoa, häätö edessä, Richardin ja Melissan ylpeys ei kestäisi viikonloppua pidempään. Heillä ei ollut muuta paikkaa mennä kuin äidin syliin, jota he olivat halveksineet. Mutta ne syli olivat sulkeutuneet. Sen sijaan oikeuden portit olivat avoinna. Lähellä puolta päivää vanha, naarmuinen auto pysähtyi portilleni. Katselin heitä toimiston valvontamonitorista. Kuva oli kristallinkirkas. Richard astui ulos ensimmäisenä, paita rypyssä, parta sottaisena. Melissa seurasi perässä, ilman meikkiä, hiukset hätäisesti kiinni. Sitten tulivat lapset, Lucas ja Bella, väsyneinä, likaisina, raahaten reppujaan. Sydäntäni kouristi heidät nähdessäni. He olivat vanhempiensa itsekkyyden ja kunnianhimon uhreja. Mutta en voinut olla heikko. Jos horjuisin nyt, he oppisivat, että petos voidaan antaa anteeksi, että isoäiti on helppo hyväksikäyttää. Richard lähestyi sivaporttia ja työnsi avaimen lukkoon. Ruudulla näin hänen kätensä kääntyvän, sitten pysähtyvän. Hän yritti uudelleen, nykäisi voimakkaasti, mutta se ei auennut. Melissa, turhautuneena, nappasi avaimet hänen kädestään. Anna tänne. Et osaa mitään oikein. Hän työnsi avaimen lukkoon, mutta se ei sopinut. Hän vaihtoi avainta, sitten kiljaisi ja hänen äänensä kaikui selvästi kameran kaiuttimesta. Sinä hullu vanha nainen, vaihdoit lukot. Tämä on mieheni talo, sinulla ei ole oikeutta. Richard alkoi soittaa ovikelloa uudestaan ja uudestaan, painaen sitä, kuin voisi purkaa raivonsa nappiin. Soitto kaikui talossa, mutta minä istuin paikallani, siemaillen teetäni. Annoin heidän soittaa useita minuutteja, tarpeeksi kauan, että hiki kasteli heidän selkänsä ja naapureiden silmät täyttyivät säälillä ja inhotuksella. Kun ääni lakkasi, nousin ja kävelin etuovelle. Astuin kuistille, mutta en laskeutunut portaita. Tuolta korkeudelta katsoin heitä alaspäin, vieraita, jotka vaativat pääsyä paikkaan, joka ei enää kuulunut heille. Äiti, Richard huusi. Avaa, avain ei toimi, lapset ovat nälissään. Kävelin hitaasti kivipolkua pitkin, pysähtyen muutaman metrin päähän portista. Avain ei toimi, koska tämä ei ole enää sinun talosi, sanoin selvästi. Muutit pois, muistatko? Unohdit vain kertoa minulle. Lopeta leikkiminen, Laurie, Melissa kiljui. Avaa portti. Olimme 12 tuntia bussissa 2 lapsen kanssa. Olemme uupuneita. Haluatko tappaa lapsenlapsesi? Katsoin lapsia. Heidän suuret silmänsä olivat täynnä pelkoa ja hämmennystä. Lucas, Bella, voitte tulla sisään, sanoin. Portti aukeaa vain teille. Voitte käydä suihkussa, syödä ja levätä. Richardin kasvot punoittivat. Oletko menettänyt järkesi, äiti? Olen poikasi. Et voi jättää minua tänne ulos. Voin ja jätän. Otin kaukosäätimen taskustani ja painoin nappia. Portti liukui auki juuri sen verran, että yksi mahtui sisään. Tulkaa, Lucas ja Bella. Isoäidillä on suklaakakkua ja kylmää mehua. Lapset epäröivät, katsoen vanhempiaan. Melissa tarttui Bellan käteen, hänen äänensä terävä kuin lasi. Kukaan ei mene sisään. Joko menemme kaikki tai emme kukaan. Me olemme perhe. Olette olleet perhe, vastasin. Nyt olette vain 2 huijaria, joiden keskellä on 2 lasta. Kohtasin hänen katseensa.
Päästä irti lapsenlapsestani, Melissa. Älä käytä häntä kilpenä. Melissa jähmettyi, säikähtäen äänensävyäni. Lapset pääsivät irti ja juoksivat luokseni. Pidin heistä tiukasti kiinni, hengittäen hien ja tien pölyn tuoksua. Tulkaa sisään, kultaseni, ruusut odottavat keittiössä. Kun ovi sulkeutui heidän takanaan, hymyni haihtui, käännyin takaisin portille ja painoin nappia sulkeakseni sen. Nyt puhumme, sanoin, ristien käteni. Puhu, Richard karjui, potkaisten porttia. Tuhosit elämämme 3 päivässä, leikkasit rahat, otit auton, peruit vuokrasopimuksen. Meidät häädettiin, äiti. Meidän piti livahtaa ulos keskellä yötä ennen kuin poliisit tulivat. Ja kenen vika se on, Richard? Kysyin rauhallisesti. Minun vai sen miehen, joka väärensi asiakirjoja vuokratakseen ylellisen asunnon varojensa yläpuolelta? Hän kalpeni. Sinä tiesit valtakirjasta. Tiedän kaiken, sanoin, vetäen kansion aidan takaa. Tiedän, missä kunnossa jätit sen asunnon. Tiedän peitosta, jonka heitit pois, ja nostin paperin esiin. Tiedän, että joku yritti nostaa $50,000 tililtäni perjantaina iltapäivällä vanhalla salasanallani. Melissa kääntyi miehensä puoleen, kauhuissaan. Yritit oikeasti, sanoit, että kysyisit, et varastaisi. Turpa kiinni, Melissa, Richard ärähti. Se on rikos, Richard, sanoin kylmästi. Taloudellinen petos, rangaistuksena 28 vuotta vankeutta. Minulla on kaikki todisteet. Pankkitiedot, IP-osoite Floridasta, kaikki. Millerillä on syyte valmiina, odottaa vain allekirjoitustani. Richard vaipui polvilleen, kerran ylpeä liikemies nyt rypistyneenä äitinsä edessä. Äiti, älä, pyydän. Halusin vain todistaa pystyväni huolehtimaan perheestäni. Varastamalla minulta, kysyin, ääneni vakaana. Nouse ylös, Richard. Säilytä edes se vähäinen arvokkuus, joka sinulla on jäljellä. Nähdessään miehensä romahtavan, Melissa iski takaisin. Sinä noita, olet kateellinen onnestamme, hamstraat rahaa kun me kamppailemme. Yritys on miljoonien arvoinen ja heittelet meille murusia, nauroin lyhyesti. Murusia, maksoin lastenne, koulumaksut, vuokranne, vakuutuksenne, autonne. Koko elämäntyylinne rakennettiin minun työlläni ja edesmenneen mieheni perinnöllä. Ette ole rakentaneet mitään, vain roikutte siinä, minkä muut ovat tehneet. Ja nyt saalis on väsynyt. Mitä haluat? Richard kysyi käheästi. Haluatko nähdä meidän kerjäävän? Haluan totuuden, sanoin, ja haluan hallinnan. Työnsin kansion portin läpi. Tämä on sopimuksenne. Miller laati sen. 4 kohtaa. Ensinnäkin, tunnustatte velkanne asunnon vahingoista ja luottokorttien luvattomasta käytöstä. Toiseksi, luovutte kaikista vaateista perheyritykseen elinaikanani. Kolmanneksi, lasten huoltajuus jaetaan, mutta he asuvat luonani, kunnes osoitatte vakaan työpaikan ja lainmukaisen asunnon. En anna lastenlasteni elää hyväntekeväisyyden varassa tai paeta velkoja. Neljänneksi, jos allekirjoitatte, en tee rikosilmoitusta petoksesta ja väärennyksestä. Jos allekirjoitatte, vuokraan teille pienen kaksion läheltä ja maksan ensimmäiset 6 kuukautta. Ei luksusta, ei autoa, ei avustusta, aloittakaa alusta. Richardin kädet tärisivät, kun hän otti paperin. Otatte lapseni minulta? En, vastasin. Pelastan heidät sinulta. Katso itseäsi, Richard. Yritit varastaa äitisi rahat. Et ole siinä asemassa, että kasvattaisit ketään. Allekirjoita, hanki työ, elä kunniallisesti ja sitten puhumme heidän kotiin tuomisesta. En ikinä allekirjoita sitä, Melissa kiljui, yrittäen nappasta paperin. Jos et allekirjoita, sanoin, kääntyen pois. Poliisi on täällä 10 minuutissa. Millerin on määrä jättää ilmoitus täsmälleen keskipäivällä. Jos en soita pysäyttääkseni hänet, se menee läpi. Sinulla on 3 minuuttia. Pysähdyin oviaukolle ja katsoin taakseni. Katu oli hiljainen. Richard tuijotti asiakirjaa. Melissa nyyhkytti. He katsoivat taloa, sitä vankkaa, turvallista kotia, jossa heidän lapsensa olivat sisällä, ja sitten minua. Naiset, jota he kerran pitivät heikkona, seisoi nyt lujana kuin kivi. Rick, Melissa vinkui.
He pidättävät meidät. Richard katsoi ylös. Ensimmäistä kertaa vuosiin näin hänen silmissään kunnioitusta, sellaista, joka syntyy pelosta, mutta aitoa kuitenkin. Onko kynää? Hän kysyi, ääni karhea. Otin kynän taskustani ja heitin sen portin läpi. Se laskeutui pehmeällä kilahduksella. Hän kumartui nostamaan sen. Minun ei tarvinnut katsoa hänen allekirjoittavan. Tiesin, että hän tekisi sen. Heikot miehet aina tekevät. Etsien turvaa niiden vahvuudesta, joita he kerran aliarvioivat, vaikka se turva tulisikin kahleiden kanssa. Menin takaisin sisään. Keittiössä Lucas ja Bella söivät kakkua. Isoäiti, eivätkö äiti ja isä tule sisään? Bella kysyi, suklaata huulillaan. Silitin hänen hiuksiaan hellästi. Vanhemmillasi on aikuisten asioita selvitettävänä, kultaseni. He asuvat lähellä jonkin aikaa, tarpeeksi kauan oppiakseen muutamia tärkeitä läksyjä. Millaisia läksyjä? Seisoin keittiössä viipaloimassa vihanneksia ohuiksi, juuri niin kuin Albert halusi. Pöydän äärestä Bella huusi, mummo, miten resilienssi kirjoitetaan? Pyyhin käteni esiliinaan ja hymyilin. Se alkaa R-kirjaimella ja päättyy voimaan, kultaseni. Se tarkoittaa, että noustaan pystyyn kaatumisen jälkeen, ja juuri sitä meidän perheemme on oppimassa. Ovikello soi täsmälleen kello 12 ennen he saapuivat 2 tuntia myöhässä, valittain liikenteestä, ja istuutuivat sitten pöytään, jossa ruoka oli jo tarjolla. Mutta asiat olivat nyt toisin. Lounas oli täsmälleen kello 12, ja joka ei auttanut kattamaan pöytää, ei syönyt. Avasin oven. Richard seisoi siinä. Hän oli laihtunut noin 10 kiloa. Kalliit puvut olivat poissa, korvattu yksinkertaisella pikepaidoilla ja kuluneilla farkuilla. Hänen kasvoillaan ei ollut enää ylimielisyyttä, vain väsymystä ja nöyryyttä. Hei, äiti, hän sanoi kumartaen hieman suudellakseen kättäni. Se ei ollut enää tapa, vaan aitoa kunnioitusta. Jumala siunatkoon sinua, Richard, tule sisään. Hänen takanaan oli Melissa, pitäen käsissään lasista uunivuokaa, joka oli peitetty foliolla. Toin vanukasta, rouva Glory, hän sanoi hiljaa, väistäen katsettani. Tein sen viime yönä, löysin reseptin netistä, se ei ole yhtä hyvä kuin sinun, mutta yritin. Kiitos Melissa, laita se jääkaappiin. Pieni kaksio, jonka olin heille vuokrannut, oli vain 10 korttelin päässä. Ei merinäköalaa, vain ikkuna toiseen rakennukseen. Ei myöskään siivoojaa. Melissa, joka kerran komensi työntekijöitä, tiesi nyt astianpesuainepullon hinnan ja sen, miltä selkäkipu tuntuu lattian hankaamisen jälkeen. Richard, joka ennen puhui sijoituksista, työskenteli nyt toimistoavustajana laivayhtiössä. Työ vaati leimaamista, käskyjen noudattamista ja oikeaa työntekoa. Hänen ensimmäinen nöyryyden oppituntinsa oli tullut myöhään, mutta se oli välttämätön. Ensimmäiset 2 kuukautta olivat täynnä kyyneleitä, riitoja ja syytöksiä. Melissa uhkasi lähteä ainakin 10 kertaa. Mutta minnes hän olisi mennyt? Heidän luottotietonsa olivat pilalla, nimet mustalla listalla petoksesta, eikä heillä ollut enää minun rahojani, joihin nojata. Pidin sanani, Lucas ja Bella asuivat luonani viikot ja kävivät hyvää, vaatimatonta yksityiskoulua, jonka maksoin suoraan. Autoin heitä läksyissä ja opetin heitä pedaamaan sänkynsä. Viikonloppuisin he viettivät aikaa vanhempiensa luona asunnossa, jota Lucas viattomasti kutsui äidin ja isän pikkutaloksi. Istuimme syömään. Richard kaatoi appelsiinin mehua ja Melissa tarjoili riisiä. Miten työ sujuu tällä viikolla, Richard? Kysyin ojentaessani salaattikulhon. Hän huokaisi, mutta ei valittanut. Kovaa, äiti, esimieheni on tiukka, mutta sain tällä viikolla kehuja. Järjestelin asiakirjavaraston uudelleen, ja he sanoivat, että saattavat pitää minut koeajan jälkeen. Se on hyvä, hymyilin. Rehellinen työ tekee miehestä oikean miehen. Entä Melissa? Hän hymyili ujosti. Myin vanhoja vaatteita netissä, maksoin sähkölaskun ja rahaa jäi vielä maitoon lapsille. Otin myös osa-aikatyön oikolukijana pienelle kustantajalle. Katsoin häntä. Nainen, joka kerran heitti pois neulomani peiton, tiesi nyt maitolitran arvon. Ilo kuulla tuo, sanoin.
Ai niin, toitteko kotitalouden budjettisuunnitelman? He vilkaisivat toisiaan ja nyökkäsivät. Lounaan jälkeen maistoin Melissan vanukasta. Sen pinta oli täynnä kuplia, mutta se oli makeaa kaikkein vilpittömimmällä tavalla. Sitten siirryimme toimistoon. Se oli uusi rutiinimme. Jokaisen kuun 15. päivä he toivat menokirjansa tarkistettavaksi. En enää antanut heille rahaa. Opetin heitä elämään sen mukaan, mitä he ansaitsivat. Richard avasi muistikirjan. Säästimme ruokaostoksissa, irtisanoimme kaapeli-TV:n, mutta jäimme vajaaksi noin $200 Lucasin flunssalääkkeen takia viime viikolla. Otin punaisen kynän ja kävin numerot läpi. Se 200 on siksi, että käytit $70 ulkona syömiseen viime lauantaina. Jos olisit tehnyt voileipiä kotona, rahaa olisi riittänyt lääkkeeseen. Prioriteetit, Richard. Ulkona syöminen on palkinto, ei tapa. Hän laski päänsä. Olet oikeassa, äiti, suljin kirjan. Mutta koska olette molemmat pärjänneet hyvin ja maksaneet vuokran ajallaan, minulla on teille työtä täällä. Ojensin heille kirjekuoren, $200, ei lahja, vaan maksu työstä. Ottakaa se, jos olette valmiita ansaitsemaan sen. Jos ette, palkkaan huomenna jonkun muun. Melissa katsoi ylös. Millaista työtä? Katon kouru on tukossa ja olohuoneen verhot pitäisi pestä. Jos teette sen tänä iltapäivänä, raha on teidän. Richard katsoi alas kovettuneita käsiään, sitten vaimoaan. Teemme sen, hän sanoi. Hymyilin hiljaa. Ennen he olisivat sanoneet, palkkaa vain joku äiti, älä viitsi. Nyt, kädet kipeinä ja vaatteet kosteina, he alkoivat vihdoin ymmärtää, mitä oikea elämä maksaa. Sinä, iltapäivänä, kun katsoin poikaani tikapuilla puhdistamassa kuivia lehtiä ja miniääni pesualtaan yllä hankaamassa verhoja, näin kauneimman näyn moneen vuoteen. Ei tyytyväisyydestä, vaan toivosta. He olivat oppimassa olemaan taas ihmisiä. Istuin kuistilla lasten kanssa. Mummo, milloin äiti ja isä ovat taas rikkaita? Lukas kysyi. Vedin hänet lähelleni. He ovat jo tulossa rikkaiksi, kultaseni. Rikkaiksi asioissa, joita rahalla ei voi ostaa. Rikkaiksi, koska he oppivat olemaan vahvoja ja hyviä. Auringonlaskuun mennessä he olivat saaneet työn valmiiksi, paidat hiestä märkinä, mutta hymyt rauhallisina ja kevyinä. Ennen lähtöään Richard pysähtyi portille. Lapset istuivat jo vanhassa autossa, jonka he olivat ostaneet osamaksulla. Äiti, hän huusi. Mene vain, sanoin. Hän epäröi, silmät punaisina. Kiitos rahoista tänään. Ei, kiitos kaikesta, siitä ettet antanut minun mennä Floridaan. Olisin menettänyt kaiken, jos et olisi pysäyttänyt minua. Sinä satutit minua pahasti, mutta sen takia nousin taas jaloilleni. Kurkkuni kuristi, kun asetin käteni hänen karhealle poskelleen. En kasvattanut sinusta prinssiä, Richard. Kasvatin sinusta miehen. Melissa käveli hiljaa luokse. Näkemiin, rouva Lori. Nähdään ensi sunnuntaina. Hän suuteli nopeasti poskeani. Tiedätkö, aloin opetella neulomaan. Katsoin muutamia videoita. Se on vaikeampaa kuin luulin. Olen pahoillani, että heitin sen peiton pois. Nyökkäsin, nielaisten vaikeasti. Se on vaikeaa, Melissa. Kaikki arvokas on. He ajoivat pois. Vanha auto yski ennen kuin lähti liikkeelle. Ei luksuskatumaasturia, ei rantataloa, mutta heillä oli suunta. Menin takaisin sisään. Talo oli hiljainen, mutta ei tyhjä. Avasin kaapin ja otin esiin laatikon, jossa oli keltaista ja valkoista lankaa. Istuessani nojatuoliini otin puikot käsiini ja aloin luoda ensimmäisiä silmukoita uuteen peittoon. En korvatakseni vanhaa, sillä menneisyyttä ei voi pyyhkiä pois, vaan neuloakseni tulevaisuutta. Nimeni on Lori, 68-vuotias. He luulivat minun olevan menneisyyttä. He olivat väärässä. Monet ikäiseni naiset uskovat elämänsä olevan ohi, että jäljellä on vain television ääressä istuminen ja ajan kuluttaminen. He luovuttavat pankkikorttinsa, päätöksensä, äänensä, mutta minä olen ottanut kaiken takaisin. Jos tästä taistelusta on yksi asia opittu, se on tämä. Ei ole koskaan liian myöhäistä opettaa lastaan kasvamaan, vaikka hän olisi 40-vuotias. Äidin rakkaus voi olla yhtä pehmeää kuin lanka,
mutta tarvittaessa se on yhtä vahvaa kuin neulepuikkojen teräs. Katsoin heijastustani lasista. En enää nähnyt yksinäistä vanhaa naista, vaan jonkun, joka oli pelastanut perheensä moraaliselta romahdukselta, ja rehellisesti sanottuna Melissan vanukas, puutteellisuudestaan huolimatta, oli makeinta, mitä olin koskaan maistanut. Sammutin valot. Huomenna oli maanantai. Minulla oli tapaaminen asianajaja Millerin kanssa yhtiön sijoitusten tarkistamiseksi. Loppujen lopuksi jonkun oli vielä varmistettava, että kun olen poissa, rahani päätyvät heidän käsiinsä vain, jos heidän järkensä on päätynyt heidän käsiinsä ensin. Elämä jatkuu ja minä olen ratissa. Entä sinä? Jos olisit minun asemassani, olisiko sinulla rohkeutta asettaa rajat rakastamillesi ihmisille? Jaa, ajatuksesi kommenteissa. Haluaisin kuulla näkökulmasi. Ja jos uskot, että jokainen tarina kantaa mukanaan opetuksen, josta voimme kasvaa yhdessä, pysy kanssani seuraavilla matkoilla. Sillä joskus perheen syvimmät haavat opettavat meitä rakastamaan viisaammin,